Hei Riku, mä keksin arvotuksen. No? Mikä on aika pitkä, kova ja liukas? Et sä nyt arvaa, suukin on semmonen. Sitä voi nuolla ja iheskellä. Miten nyt tommosia kysyt? Moi jätkät! Oi porro, mitä te oikein? Ei mitään. Ai ette vai? No ei! Muuten vaan halailette toisianne. Niin? Kiitti. Hei, se on mun! Ei oo enää. Anna se takaisin! Tapellaan vaan. Ei Roksas, pidä tätä. Äläkä syö sitä. Kato, jätkiauto. Missä? Sora! Miksei tää tehoo? Epsode tekee se suurimmatkin reijät. I'm too sexy for my love. Mitäs tätä oikein tuuraatte? Toi ei mun jäätelön! Toipas. No mutta siinä tapauksessa tähän asiaan löytyy vain yksi järkevä ratkaisu. Kiitos. Hei, se on mun! Munpas. Soranpas. Hei! Hei, kauan hei. Otatko vähän tästä? Saat lahjaksi. Joo, heippa. Älkää pyyskö mua! Ei se hetki enää mulla oo! Sä oot randomilla piikki päällä! Tsiikatkaa! Tuolla noin! Tuolla! Mä olen liian vanha tämmössä. Mikä sen arvotuksen vastausmuoto oli? Mehuja. Mitä sä siitä luulit? En mitään. Ike! Minä haluan vapaaehtoisia uhreja. Tää on vähän kaikkiruokainen vissiin. Ja sit sä luulit vielä, että sua vihattiin. Tää on itse asiassa ihan piristävä muutos eilisestä. Eikö tätä kaikkea vois vaan ratkaista jäätelöauton lahjakortilla? Kyllä voisi, jos sellaisia saisi. Jos nyt neiti voisi antaa. Kuule, käydäänkö me tekee hintalappu tuo takana? Ok, ei riitä, että ne haluu listiin mut. Nyt ne nuu. Nyt ne myy mua.
kirjoittamisesta tähän kaikenlaiseen vihjailevaan, kieroutuneeseen, muka humoristiseen iloitteluun on? No, se taitaa olla sitä, että Sara nyt vaan kaksimielinen. Ja Riku kanssa. Miten musta tuntuu, että kaikki? Kyllä se varmaan ymmärtää, koska Tetsuran Nomurakin sanoi, että Riku on homo. Fanitytöt iloitkaa.